No niin, jatketaan tätä peliä täällä näin. Eli mä oon tässä itse asiassa jo hypännyt puikkoihin, niin sanotusti. Voin pistää itse asiassa naamani tuonne alas, niin. Nähdään vähän noita ohjeruutuja. Eli mulla on tässä alus ja itse asiassa netissä oli ohjeita. Eli ensinnäkin tuo kannattaa lukea. Tuossa tuli tämmönen tiedotus. Eli 2 hotfixia on tullut viikonloppuna aikana. Steam on informoinut, että ne tekee jonkinlaisen beta-klientin. Se on, kaikki nämä crashit on liittynyt jotenkin Steamin viestintään. Pistin tosiaan niin kuin pois nyt tän Steamin networking ja sitten niin kuin tietysti overlayn, koska ne aiheuttaa ilmeisesti kaatumisia. Älä käytä Easy Build Modea aluksen kanssa, joka on niin kuin ostettu kaupasta. Käytä vain Tutorial Laborer Module Easy Build Modissa. Äläkä käytä normaaleja itemeitä ainoastaan moduleita. Joo. Alright. Eli vielä vahvasti kehityksen alla. Okei, tää nyt tuntuu siltä, että tää pukaa jonkin verran. Tossa on toinen, mikä on tähän tullut. Tää pitäisi olla niinku mun instanssi, et niinku muilla ei oo asiaa tyyliin. Tää instanssi. Olemme takaisin tässä. Eikä ole mitään häröjä osia. Okei, nyt tuossa näkyy toi. Se muuten saattaa olla endeminen merkki siitä, että niin kun täällä on jotain pielessä, jos ei tätä näy. Haa. Sen saa tiettyihin kohtiin näköjään. Menemään kiinni. Saammeko lisää? Emme välttämättä saa. Koska tää ei ole niin. Tässä oli tää rakentamishaaste nyt sitten. Bastiumia puuttuu. Volkariumia ja bastiumia.
Niin tää hyväksyy sen, että mulla on jotain. Jotain tallessa. No, oret. Ilmeisesti toi ei ole vaan hirveästi. Pystynkö mä craftaamaan jotain? Niinku moottorin esimerkiksi. Nämä en. Joo. Okei, nämä emme pysty tekemään nyt mitään, mutta okei, nyt selvisi se, että toi on selkeästikin niinku... Oli virheellinen tiketti tai se ei vaan toiminut jostain syystä. Tai sitten mä olin liikaa säätänyt ton niinku Rane-tietokoneen kanssa, että se vaan suostunut toimimaan. Build mode pois päältä ja... Nyt kävi jotain hassusti. Noin. Sitten jos... Noin. Voinko pistää etteleen 100% damagea? En ole vieläkään saanut. Joo, ei se. Paljon aluksia taas. Tää ihmiset on luultavasti jättänyt tohon. No, täytyy ruveta hakemaan vaan sitä Eldoradoa sitten. Mullakin näyttäisi olevan ongelmia tämän Easy Build Moden kanssa. Okei, bensaa ei ihan liikaa kuitenkaan.
timeline päälle. Asteroideja vaan ei näy. Tässä järjestelmästi Origin 2 suuntaan. Tässä ei ole tutkaa, niin ei tiedä, että missä ne asteroidit olisi. Kutonen on tossa, vitonen on tossa. Nelonen on. Jotain parikymmentä kilsaa niinku asteroidivyöhyke tosta Origin nelosesta. Aika mielenkiintoinen kaasukehä tätä planeettaa kiertää. Vaan syvemmälle mennä tänne. Seitsemän kilsan päässä pyöriminen ei välttämättä auta hirveästi. Ekstrapoloida se vektori ja se on jostain täältä tulossa. Tuossa on tummempaa kohtaa.
tuolla on ainakin pisteitä, toi vois olla asteroidikenttä. Tänne ei varmaan odotella, että ne oikeesti saa korjattua ton alusten tota noin rakentelumoodin. Kaikki aina tuppaa hajomaan, kun on liikaa ihmisiä käyttämässä. Jännän näkö niin kuin lainen portaali tai vastaava madonreikä. Niin kuin siinä olisi jotain rakennetta ympärillä. Noin. Nyt se suostui menemään. Sitten mä sain taas taskulampun päälle. Headlamp, ennä.
Tää näyttää arvokkaalta, mä en tiedä oikeesti onko tää arvokasta, mutta... Tota, mä tarvin ihan perusmineraaleja ilmeisesti tässä vaiheessa. Onks mulla jo täynnä? Noni, nyt se lähti. Otin tota turhaa tota noin mineraalia mulla. Tää en tiedä onko se turhaa, jos sitä käytetään avaruusasemien tuossa. No, tää on ilmeisesti ihan kohtuullisen hyvä löytö sitten. Jäljellä. Varmaan pärjätään ihan hyvin. Pitänyt vaan tankata se alus, niin... aika täpärälle.
sitten. Hyvin loppumassa polttoaine muuten. 3000 yksikköä jäljellä. No onneksi on hinauspalvelu avaruudessa. Generaattori ei enää toimi. Batterit loppuu. loppu polttoaine. Ja jökkäskö pelikin? Mulla loppu samaan aikaan virta-aluksesta, kun mä tulin tonne alueelle ja peli jökkäs siihen. Käynnistämme pelin uudestaan. Joo, ehkä toi tossa kävi vähän harvinainen tilanne, että just kun on tulossa niin tohon aseman alueelle, niin loppuu virrat. Täytyy antaa tuon hetken aikaa herätellä itseään toi Starbase. Mutta joo, tosi alfamaisultahan tää vaikuttaa, että tietysti noin tosi tärkeää tietoa sitten, että kun iso määrä ihmisiä tulee, niin miten toi palvelin alkaa käyttäytymään. Katsotaan mihin se palauttaa meidät. Tää on ihan kohtuullisen jännä, että olemme tässä. Se kuulle olisi kiva muuten mennä jossain vaiheessa. Okei, olemme ilmeisesti aseman nelosen lähellä.
päästään testaamaan tota hinauspalvelua sitten. Tosi joku pelaaja, joka on vähän ehkä päässyt omaa alustaa tuunaamaan. Tollanen niinku noin hinattiin tänne. Okei, tää on juurikin se, mistä loppu polttoaine. Sitten missähän täällä sai polttoainetta. Ainakin tuo Easy Buildissä sai polttoainetta. Easy
Pilti oli ainakin tossa noin. Mä en tiedä miksei tuossa laskeutumisalustoilla voi olla niinku mahdollista tankata. Jos meidän rahat meinaa loppua, niin täytyy mennä tuonne hajottelemaan lisää noita avaruusaluksia. Ei siinä muuta. On tänään näköjään aika monta laskeutumisalustaa, mistä valita. Täällä on joku toinen tankkauspaikka, mitä mä en ole vielä löytänyt. Kyllä tämä on muuten paljon romua tässä. Edellisessä päivityksessä ilmeisesti puhdistettiin romua näiden avaruusasemien läheltä, mutta nyt tässä on taas irto-osia, jonkun leikot on levinnyt. Täytyy spawnata, eikä tästä alus. Tän jälkeen mä voin vahva ehkä niin tankata tää. Tässä ei ole yhtään polttoainetta tällä hetkellä. No connection. Propellant ja power. Aktiivinen. Fuel chamber fuel on nolla. Jostain täytyisi saada se. Mikähän tässä edes on muuten polttoainekammio?
Enpäs muuten tiedäkään. No connection. Aktiivinen alus. Mutta mä en saa siihen niinku mitään. Sitten ei ole mitään hyötyä. Tää on nyt kyllä kumma juttu, että miten mä... Pitääkö yhdeltä kehittäjältä kysyä sitten, että miten tää itse asiassa toimii? En kyllä tiedä, siis nyt on niin hämärä ja niin huonosti toimiva niin kuin peli tällä hetkellä, että en kyllä oikeesti osaa sanoa, että mitä tässä pitäisi tehdä. Mä menen vaikka purkaan aluksi. Saa vähän rahaa ja sitten pääsee ehkä sen rahan turvin niin kuin tekemään jotain. Okei, räjäyttäjä. Polttuuli. Tässä onkin aika paljon nauloja tässä, tai ruuveja siis tässä aluksi. Okei, tää on vähän huonosta suunnasta aloitin tän. Tuon pitäisi automaattisesti nyt vetästä noin
sisään. Noni. Kyllähän tää toimii. Hetken aikaa pelästyin, että ei toimi, vaan plugittaa tai jotain muuta sellaista. Mikään brutalizeri tää. Mietin, miten mä tohon Johnelle tai Station kanavalle puhun. Pitääkö mun, kun mä tästä sen klikkaan, niin mä saan uuden General kanavan. Mut miten mä saan niinku muutettua tätä kanavaa. Tää puhuttu jollekin toiselle kanavalle. Okei, se on ilman. Parasta on, että kannattaa kysyä, jos ei tiedä, koska menee ikä ja terveyden vaan arvaillessa, että mitä pitäisi tehdä. Se on aika paljon siellä tässä aluksessa.
Onpas paljon mutterilla. Todella paljon mutterilla. Voi olla, että joutuu aluksen melkein purkamaan näiden moottorien ympäriltä. Eka. Jokinlainen tieteisbetonimylly. Tämä olisi tietysti ihan mielenkiintoista, että jos oikeasti joutuu leikkaamaan osan näistä osista vaan irti, että ne on niinku kylmähitsautunut keskenään tai jotain. Taas vastasko kukaan. Propellant. Retovers. Propellant. Refilled. If it's your generator full rod selected by pressing E, then go to back to the ship and get another one. Purple refill stations. Okei. Okay. Purppura niinku uudelleen täyttö piste. Paljon hyviä osia tässä opissa. Siinä täydellisessä aluksen rakennusmuodissa niin joutuu vetämään sähköt ja pensaletkutkin alukseen, että ihan kohtuullisen paljon näissä on nimittäin tavaraa. Tämä on todella monimutkainen aluskana. Huhhuh. Tässä muuten menee hetken aikaa, kun... mutteripyssyllä lähtee näitä irrottelemaan. Eli isäntäpalkkia kun pitää vaan pohjassa, niin se kaikki näiden pienten sähkökytkimien niin kuin pultit avas kaas. Thank you.
miksi tälleen kannattaa tehdä ottaa pultti kerrallaan, niin on vaan, että tästä saa enemmän rahaa. Sitten menee enemmän aikaa tällä tyylillä. Mä en tosin tiedä paljon se reaktori, se ydin uraanitanko niin maksaa, että täytyy vähän kerätä ehkä rahaa. Todella paljon osia tässä aluksessa. Joo, okei. Okay. Tässä nyt meni hetkinen ja tässä on vielä aika paljon purettavaa. Niin mä tänään tästä ruvetaan lopettelemaan. Oli mielenkiintoista taas niin kuin tähän palata. Toivottavasti ne saa oikeasti niin kuin vähän päivitettyä tätä toimimammaksi. Mutta täytyy selvittää, että miten tuo aluksen tankkaus menee. Ehdottomasti semmoinen asia, mitä pitäisi ottaa tutoriaalissa huomioon. Jos löydän jostain napin, että millä voi tutoriaalin aloittaa uusiksi, niin ehdottomasti kyllä teen niin. Mutta tämä täältä, tällä kertaa pelikokeilut jatkuu hyvällä ja huonolla menestyksellä. Okay. Ja jos katsotte tätä YouTubesta, muistakaa tykätä, muuten YouTube-algoritmit ei yksinkertaisesti anna kenenkään munkaan löytää näitä videoita. Kiitos.